Moi. Pyhä henki, johdata sä nyt mitä, kaikki mitä mä sanon, mitä mä puhun tosi tarkkaan. Ja Herra suojaa ja niin varjele kaikilta häiriötekijöiltä. Ja anna myöskin Herra tähän Jeesuksen veren suoja mun ylle ja tämän videon ylle Jeesuksen nimessä. Ja tosiaan niin jotenkin mä koin, niin kuin Jumala olisi monta kertaa kehottanut. Mä oon täällä niin kuin, vähän niin kuin lenkkipolulla. Niin, mut silti mä koin jotenkin koko ajan, että Jumala kehotti, että tee nyt video. Jumala johdata, mitä mä sanon. Ensinnäkin mun tuli mieleen sanoa tällainen. Kannattaa seurata tätä tämän nimistä naista kuin Prophetic with Suzanne. Elikkä hänellä on tosi hyvä kanava. Hänellä on niinku jotenkin niin ihania semmosia, hän usein semmosia lyhkäisiä videoita julkaisee ja usein hänellä on just joku raamatun kohta. Ja hän just ihan vastikään julkaisi semmoisen videon, missä hän sanoi, että se ajatus sillä videolla oli just tämmöinen, että oletko varma, että et ole tällä hetkellä keskellä sitä sun lupausta? Että ootko varma, että mitä jos oletkin tällä hetkellä, seisot niinku keskellä sitä sun lupausta? Tai sitä sun läpimurtoa? Mun mielestä hän puhuu lupauksesta. Ja se pani mut miettimään. Koska usein kun Jumala vastaa meille, hän ei vastaa sillä tavalla, kun me odotetaan. Ne tilanteet ja olosuhteet ei näytä siltä, kun me luullaan. Me saatetaan kuvitella etukäteen monesti, että tältä se sitten näyttää ja näin se tapahtuu. Mutta Jumala on sillä tavalla suvereeni, että hän tekee asiat just sillä tavalla, kun hän tekee. Se on hyvä, että hän tekee ne sillä omalla tavallaan. Mutta usein me missataan se, että me ollaan ehkä just jo sillä hetkelläkin keskellä sitä meidän läpimurtoa, tai me ollaan sitä lupausta, mihin hän on vastaamassa, mitä hän on täyttämässä. Niin samoin kuin myöskin tämä Suzanne näillä videoilla, niin hän myöskin muistutti, että kiitetään Jumalaa niistä pienistä asioista ja voitoista, mitä tulee, koska ikään kuin ne on semmoinen todiste siitä, että sieltä on joku suurempikin voitto tulossa, mutta ne on ihan yhtä lailla Jumalasta ne pienetkin voitot ja pienet asiat, mitä tapahtuu. Ja monestihan ne on ikään kuin ne pienet purot on merkki siitä, että jotakin suurempaa on tulossa. Se on totta. Niin tavallaan, että ettei jäädä nyt tuijottamaan nyt jotakin, mitä ei mennyt meidän mielen mukaan, jotain asiaa, mitä ei tapahtunut meidän odotusten mukaisesti, tai jos tuli jotakin pettymyksiä tai takaiskuja tai muuta, vaan keskitytään niinku siihen niin että mitä Jumala on tekemässä tällä hetkellä koko ajan. Ja tosiaan niin mitäs muuta mun piti sanoa, niin hetkinen, mä mietin, niin mä en tietenkään ole täällä yksi, vaan täällä kulkee myöskin muita ihmisiä, niin Joo, sitten oli myöskin tällainen, mä julkaisin mun Facebook-sivulla sen, kun Facebook ehdotti mulle jotakin muistoa, minkä mä olin julkaissut näihin aikoihin viime vuonna. Ja mä olin julkaissut tällaisen Prophetic Diaryn tämmöisen postauksen. Se oli englanniksi, mutta se oli suurin piirtein näin, mutta se oli tosi ihana. Siinä oli näin, että älä tuijota nyt sitä vanhaa sun elämässä, koska sulla voi olla semmoinen vaihe tällä hetkellä, että ikään kuin, hetkinen, nyt kun aurinko paistaa niin kirkkaasti, mä tiedän mihin mä menisin. Ootas, mennään tänne vähän varjoon. Joo, koska että älä niin kuin tuijota sitä vanhaa sun elämässä, jos sun elämässä voi olla jo niin kuin tällä hetkellä jotakin uutta, mutta sit voi olla vielä vanhaa, että ikään kuin se vanha on poistumassa ja vähenemässä sun elämässä samaan aikaan, kun se uusi on lisääntymässä ja tulossa sun elämään. Että on vähän niin kuin tämmöinen välivaihe, sanotaan nyt näin. Niin hän rohkaisi, että se ei tarkoita sitä,
että se uusi ei tapahdukaan tai ne asiat ei tapahdu, mitä sä odotat, että tää oli niinku kaikki, että ikään kuin tähän asti päästiin ja tää oli tässä, vaan että ikään kuin että se uusi on tulossa ja tulee vielä aika, jolloin kun sä katsot ympärilles, niin kaikki on uutta. Ja kaikki on just niin kuin Jumala on sun sanonut jo kauan sitten ja mitä sun ylle on profetoitu ja mitä Jumala on sun luvannut, että ne lupaukset täyttyy. Tää oli musta ihan aivan ihana. Niin kuin tämmönen, mun mielestä oikeastaan niin kuin viisauden sanakin, mutta niin kuin semmoinen aivan ihana. Sen takia mä julkaisin sen uudelleen taas. Ja se varsinkin just, että vaikka olisi vielä jotakin vanhaa meidän elämässä, niin me nähdään kyllä ihan varmasti, että se on niin kuin ikään kuin koko ajan hiipumassa jonnekin taka-alalle ja vähenemässä. Myöskin ikään kuin se meidän vanha identiteetti, vanha minuus, meidän vanha tapa ajatella, väärä tapa ajatella, rikkinäinen tapa toimia, ajatella. Kaikki tavallaan Jumala tekee semmoista restaurointityötä meissä parasta aikaa, niin Jumala pystyy tähän ja Jumala pystyy myöskin vastaamaan sanastaan ja mitä hän on meille itse kullekin luvannut tai mitä hän on Raamatus luvannut, niin Jumala kyllä vastaa sanastaan. Tavallaan ei kenenkään tarvitse puolustella Jumalaa tai selitellä siinä mielessä. Kyllä Jumala vastaa niin kuin aina sanastaan. Eikä hän ole sillä tavalla riippuvainen viime kädessä niin kuin ihmisistä. Hän toteuttaa kyllä sanansa. Mutta tämä on huomannut ja varmasti me kaikki ollaan huomattu elämässä, että Jumala toimii yleensä just ihan eri tavalla kuin mitä me odotetaan. Mutta annetaan hänen toimia, annetaan hänellä vapaat kädet ja kiitetään häntä siitä, mitä hän tekee ja ollaan sellaisella kiitollisella mielellä, ettei tule niitä ajatushyökkäyksiä, taas negatiivisia ajatuksia, epäuskoja ja epäilyä meidän ajatuksiin. Mä tiedän itse, kun mä olen melkein heittomerkeissä ekspertti tässä, kun mulla tulee niitä niin paljon jatkuvasti ja elämän aikana tullut, olkaa siunatut, koetelkaa tietenkin kaikkia. Ja tosiaan niin tältä lenkkipolulta nyt terveisiä.